näyttää sitä, että Lahden välillä ei tarvitse toista voimakkaista kautta, niin tulee pitää pistää sitä kampoa, joka täytyy niin kalliolla. Erinalle ei ole mitään vielä kotona kai toiteen polimallissa, että pääseekään nousemaan Lahden ylöpäin, että sitten siellä järjellä erittäin erää tänään. Veiden herreillä on täällä liikansa, ja 5-4-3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 -4-4-3-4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 -
komea viimeinen erä, ja tästä sitä hyvä ponnistaa. Seuraava laji, joka on lajin 38, 200 rintaa ja 6 erää tiedossa. Ensimmäisen erän valmistautuu 3 paita virta.